Hei vaan kaikille. Minä olen Sanna Kenttäkumpu ja nyt teille kerron vähän Forever-yrityksestä ja myöskin vähän avaan teille, että millä alalla toimitaan ja voisiko tässä olla jotain ehkä juuri sulle ja sinun tulevaisuuden varalle. Minä olen ollut itse mukana Foreverissa vuodesta 2011 ja ihan tuotteiden takia lähdin mukaan. Oikeastaan mulla ei ollut mitään tietoa tästä yrityksestä sen kummemmin eikä myöskään verkostomarkkinoinnista. Että ihan aloe vera juomaa minulle tarjottiin ja jo 2 pullon jälkeen sitten olin niin vakuuttunut jo siitä yhdestä tuotteesta, että päätin saman tien lähteä tilaille niitä itselle. Ehkä silloin en vielä nähnyt itseäni tällä alalla yrittäjänä, mutta pari vuotta myöhemmin sitten päätin ihan tosissaan katsoa sen homman ja aloin tekemään tavoitteellisemmista työtä ja se on kyllä kannattanut. Meillä on 4 lasta ja 3 viimeisintä on tullut tämän Foreverin liittymisen jälkeen, että mä oon ollut tässä aika paljon äitiyslomalla, mutta se mikä on kivaa, niin tää ei ole mihinkään kadonnut. Et se on koko ajan kulkenut mukana, vaikka totta kai nyt hitaammin kuin on ollut äitiyslomalla, mutta nyt sitten taas tilanteen mukaan voi aina niin kuin joko pikkusen hiljentää tahtia tai sitten painaa kovasti kaasua, että tämä on siinä mielessä kivaa, että aina se elämäntilanteen mukaan voi itse panostaa tähän sitä aikaa. Mutta nykyisin tosiaan 3 vuotta tuli Forever-yrittäjänä ja en ole katunut päivääkään tätä hommaa, että on ollut kyllä ihan upea juttu, että Forever löysi minut, sanotaanko näin, että se oli just oikea homma mulle. Mutta sitten itse asiaan menemme tässä, kun saan dian vaihdettua. Tuolta vissiinkin, joo. Noin. Elikkäs aika paljon ihmisten kanssa kun juttelee tänä päivänä, niin sitä kuulee sitä elämän hektisyyttä, kuinka on kiirettä, stressiä, paljon kaikkea ohjelmaa elämässä, odotetaan lomaa, odotetaan viikonloppua, kuulee paljon sitä sitten kun sitä ja sitten kun tätä, niin sitten minä teen sitä ja tätä. Niin oikeastaan mä haluaisinkin nyt, että mietitte siellä omalta kohdaltanne, että mitä sä haluat elämältä ja miten haluat ajan käyttää ja näin poispäin. Että aika kuitenkin juoksee hirveätä vauhtia ja elämä on lyhyt, niin sitä, että miten sen ajan sitten käyttää. Mitä haluat sun elämältä, mitä haluat tehdä työksesi, mitä unelmia ja tavoitteita haluat toteuttaa. Ja myöskin se, että miten saat itsellesi lisäaikaa tai perheellesi tai ystävillesi. Ne on niin kuin aika tärkeitä kysymyksiä. Ja rahalla ei onnea saa, mutta rahalla saa sitä vapautta, että pystyy päättämään sitä omasta ajasta ja myöskin päättää omat lomansa ja kaikki tällaiset. Että kelle se, mitä vapaus kellekin merkitsee, onko se aikaa, taloudellista vapautta, terveys tuo vapautta, onko se tällaista yhteenkuuluvuutta. Tässä on minusta parasta se, että tehdään yhdessä ja sitten voi auttaa myöskin muita toteuttaa niitä unelmia, niin se on kyllä erittäin palkitsevaa myöskin tämä työ siinä mielessä. No mitä verkostomarkkinointi sitten on? Sehän on yksi tämmöinen suoran myynnin muoto, yksi niistä. Ja minusta se on ihan paras muoto totta kai, mitä itse on tähän nyt päässyt tutustumaan. Tuossa on pieni esimerkki perinteisestä myynnistä. Tuossa on tämmöinen 5 välikäin esimerkki. Toki niitä voi olla 10 tai jopa 100 välikäsiä tuotteista riippuen. Mutta jos tuolla on tuo aloe vera tuottaja tuossa perinteisessä myynnissä, niin siellä on se, joka kasvattaa sen aloe veran, ja sitten se myydään sinne valmistajalle, ja valmistaja taas myy sen eteenpäin lukuisille eri tukkukauppiaille, myyjille, sinne sun tänne. Sitten se menee vasta kauppoihin esimerkiksi tai nettikauppaan, ja sen jälkeen asiakkaalle. Eli asiakas ei oikeasti tiedä, mistä se tuote on peräisin, mistä se tulee. Ja sitten jos siinä tulee vaikka joku haluaa antaa reklamaatiota, niin yleensä jälleen myyjäkään ei tiedä sitä sen kummemmin juurikaan mitään.
Eli se ei perustu suositteluun eikä siihen omaan kokemukseen välttämättä ollenkaan. Mä olen itsekin ollut kaupassa töissä ja minä myin ihmisille kaikkea mahdollista. En mä niistä tuotteista välttämättä tiennyt itse mitään. Mutta myin, koska piti myydä. Mutta sitten taas tässä verkostomarkkinoinnissa, niin tässä on aika lyhyt tie sinne asiakkaalle. Suoraan tuolta Foreveriltä se tulee minulle se tuote ja sitten minä toimitan se asiakkaalle. Toki mulla jää aika paljon omankin käyttöön. Tykkään niin kovasti näistä tuotteista ja meidän koko perheentä käyttää, niin, mutta sieltä myöskin menee sinne myyntiin tuotteita. Ja tässä se just on henkilökohtainen palvelu ja minä mielellään en ikinä lähettele postitse edes enkä jätä jonnekin sitä tuotetta, vaan annan sen henkilökohtaisesti sille asiakkaalle käteen ja samalla kyselen, mitä hän on pitänyt sitä tuotteesta ja kerää näitä kokemuksia ja palautetta. Eli se on hyvin henkilökohtaista se palvelu ja se perustuu ihan suosituksiin. Multa kysytään aina, että mikä olisi minulle hyvä kun. Ja kun mulla on itselläni vankka kokemus ja käytän tosi laajasti tuotteita, niin minä aika monesti osaan hyvin sitten suositella juuri sille asiakkaalle oikeat tuotteet. Eli välikädet on tässä minimoitu. Se on verkostomarkkinointia. Ja mehän tehdään sitä ihan joka päivä. Jos me saadaan hyvää palvelua ravintolassa, niin me kerrotaan sitä eteenpäin seuraavalle. Että vitsi, tuolla oli hyvä palvelu, sinne kannattaa mennä. Niin se kaikki tällainen on verkostomarkkinointia. Tämä oikeastaan niin tavallisille ihmisille tarjoaa näitä epätavallisia tuloksia niin rahallisesti kuin muutenkin. Että jokainen tavallinen ihminen voi tässä saavuttaa semmoisia tuloja, mitä ei välttämättä sillä omassa työssä olisi saanut ansaittua. Mutta myöskin se henkilökohtainen kehitys minusta on tässä ihan valtavaa, mitä on saanut itse kokea ja nähdä sitten muissakin ihmisissä ja kuullut monilta. Että tässä saa mennä niin pitkälle kuin itse haluaa. Ja sitä riittää ja tällä alalla ehkä sitä tarviikin. Tässä ollaan kuitenkin itse itsemme pomoja, niin täytyy löytää semmoinen joku juttu, miten saat itseäsi motivoitua eteenpäin. Ja yleensä tulee vaan semmoinen nälkä, kun pääsee tietyn askeleen eteenpäin, niin sitten haluaa jo seuraavan askeleen. Ja siinä on niin hyvät ja huonot puolet, että olet itsesi pomo. Totta kai se vapaus, saat sinne oma elämä sinne kalenteriin ja sitten siellä on ne työt. Töitä pitää tehdä, älkää ymmärtäkö väärin. Mutta se milloin sinä sen teet ja kenen kanssa sinä sen teet, niin sinä päätät sen itse. Työskentelet silloin, kun haluat ja kenen kanssa haluat. Olet itsesi pomo. Et itse pitää itseä vähän tuupata tonne pepulle sitten ja antaa vauhtia, että pääsee eteenpäin. Ja tämä on semmoinen tulevaisuuden ala. Et paljonhan puhutaan, että kaikki kaupat katoaa, kivijalkakaupat. Ja tämä tapa yleistyy, tämä suositteluun perustuva. Ja mitä enemmän sä tässä kehityt ja opit, niin sitä enemmän sinun tulot myöskin kasvaa. Mutta sitten voi niinku miettiä taas siellä omalla kohdalta, paljonko minä tarvisin ekstraa. Onko sulla joku hankinta tulossa, tai joku matka, tai oletko opiskelija, tarvit lisää tuloja, tai yleensäkin elämä aika kallista, monet tarvii siihenkin lisätuloja, että selviää tästä normaali arjesta. Niin tästä voi kaikki puntaroida, että haluuko sitten vielä uuden työn tai jopa globaalin bisneksen. Että se on jokaisen itse valittava. Sen mukaan saa sitten apua. Ja tässä on sekin etu, että tosi useammat haluaa tehdä töitä aina siellä, missä liikkuu, ettei ole sidottuna mihinkään yhteen paikkaan. Että sitä voi tehdä kotona tai sitten kun on vaikka matkoilla tai ihan missä vaan, niin se kiinnostaa ihmisiä. No miksi sitten Forever? No tämähän on tämmöinen perheyritys. Vuonna 1978 jo perustettu ja ei ole pörssissä myöskään. Et edelleenkin on ihan yksityisessä omistuksessa. Täysin velaton yritys. Ja tämä on perustettu Arizonassa, Yhdysvalloissa. Ja nykyään kuitenkin maailmanlaajuisesti jo toimitaan yli 160 eri maassa. Ja myöskin se mahdollistaa meille sen, että minä voinkin vaikka rakentaa Japaniin omaa bisnestä. Jos mä tunnen Japanista jonkun ihmisen, on se sitten suomalainen tai japanilainen, niin voin sinne alkaa kasvattaa tätä omaa liiketoimintaa. Ja se on niin tosi siis
helppo, siis matalan kynnyksen yrittäjyyttä lähteä tekemään, kun tässä ei ole mitään riskiä. Miettikää, mistä saa globaalin bisneksen avaimet sillä, että lähtee mukaan ja tilaa vaikka semmoisen starttipaketin. Että todella pienillä panostuksilla pääsee tähän mukaan. Ja Forever myöskin huolehtii siellä globaalissa bisneksessä myöskin jokaisen maan lainsäädännöstä. Meidän tarvitsee itse huolehtia, että mitenhän tuossa maassa toimitaan, vaan Forever huolehtii ne. Eli sekin on taas helppo meille lähteä tekemään sitä bisnestä sillä ulkomailla. Koko ajan kasvaa tämä ala ja yleensäkin hyvinvointia kohtaan myöskin kiinnostus kasvaa ihan jatkuvasti. Kaikki haluaa voida hyvin ja näyttää hyvältä ja jaksaa paremmin. Ja nyt on myöskin se aika, että ihmiset ei ole koskaan ollut näin valmiita aloittamaan sitä omaa liiketoimintaa. Ja sen lisäksi vielä me ollaan ihan ykkönen näissä aloe vera-tuotteissa. Että siinäkin ollaan sitten markkinajohtajia, että se on erittäin tärkeä juttu. Tässä on tämmöinen Foreverin missio, ja minä olen sen itse hyvällä englannin kielelläni vähän niin kuin kääntänyt lyhyesti, ja luen sen tässä. Eli luomme kattavan ympäristön, missä ihmiset voivat arvokkaasti olla sitä, mitä he haluavat olla. Missä eheys, empatia ja hauskuus ovat oppaitamme. Luomme ja vaalimme uskoa yritykseemme ja tähän alaan. Panostamme tietotaitoon ja tasapainoon ja ennen kaikkea ohjaamme rohkeasti yritystämme ja Forever Business Ownereita. Et siinä on oikeastaan se, mikä on Foreverilla tavoite tässä yritystoiminnassa. Tuossa toi pikkuinen pytinki on Forever Skandinavian pääkonttori, joka sijaitsee tuolla Göteborgissa, Mölndalissa. Ja monet meistä on käynytkin siellä ja nyt ensi kesänä lähdetään taas uudestaan isolla porukalla tuonne kouluttautumaan, inspiroitumaan ja verkostoitumaan. Että toi on aina semmoinen palkintoreissu pari kertaa vuodessa pääsee myöskin tuonne käymään tuolla pääkonttorilla. Siellä on 60 ihmistä töissä ja jopa suomea puhutaan siellä, jos mä soitan sinne. Että mun ei tarvitse ruotsia opetella, että saan palvelua. Ja tämä Forever Scandinavia on perustettu vuonna 1998 ja 2000-luvun alussa tuli sitten Suomeen. Ja ympäristö- ja laatusertifioinnit on myöskin Forever Scandinavialla kohdallaan ja 3A-luottoluokitus. Eli taas se, että me voidaan luottaa tähän hommaan. Mitkä palikat täytyy olla kohdallaan? Tässä on 3 tärkeää asiaa Foreverista. Eli Foreverilla on semmoinen mottokin, että if it doesn't make you smile, change it. Eli siinä on oikeastaan Foreverin liikeidea, että annamme mahdollisuuden rikkaampaan elämään. Ja se tarkoittaa sitä, että näillä laatutuotteilla, eli aloe veralla, jonka Forever itse omistaa ja valmistaa, ja myöskin tällä meidän liiketoimintamallilla, niin sillä voidaan niin kuin antaa mahdollisuus siihen rikkaampaan elämään. Jo niille, jotka käyttää tuotteiden kautta, ja niille, jotka lähtee tekemään töitä tämän Foreverin parissa. Että tässä on niin kuin jokaiselle jotakin. Joko tuotteiden tai tämän liiketoimintamallin kautta. Uraportaat, sillähän ei kattoa ole Foreverissa. Ei ole mitään kiintiötä, että vuodessa tietty määrä ihmisiä voi päästä tietyn verran eteenpäin. Että vain taivas on siinä rajana, että voit mennä ihan niin pitkälle, kun sinä itse haluat. Että aina silloin tällöin sitä alkaa miettiä, että voisiko se elämä olla toisenlaista. Ja miten sitä tietä pitäisi kulkea, että kehittyisi ja kasvaisi ihmisenä ja saisi myös sitä taloutta turvattua. Mutta samalla saisi aikaa itselle, perheelle, ystäville, että se olisi semmoinen balanssi. Ja silloin voi just funtsia, että voisiko sitä alkaa itse pomoksi ja tehdä työtä esimerkiksi näiden meidän tuotteiden parissa ja tätä meidän konseptia hyödyntää ja ilman niitä riskejä. Ja omilla ehdoilla tietenkään. Eikä se ole niin mahdotonta, se voi kuulostaa kaukaiselta vielä, jos kuulet vaikka ekaa kertaa tästä. Mutta jos sulla vaan sitä tahtoa löytyy ja halua muutokseen, niin silloin meillä on työkalut siihen, että varmasti onnistut. Se ei siitä jää kiinni. Tämä homma toimii kyllä. Eli se tarkoittaa sitä, että sä itse päätät, että paljonko sulla on aikaa tähän.
Foreveriin. Ja sen perusteella lähdetään tekemään suunnitelma ja sitten sen perusteella sä saat myöskin niitä tuloja sitten. Että monilla menee pikkuhiljaa, että saataan ensin lähteä, niin kuin minäkin lähdin tilaan tuotteita ja sitten se pikkuhiljaa siitä se ajatus lähti ja sitten päätin painaa kaasun pohjaan vasta myöhemmin, että ei tarvitsekaan välttämättä heti tietää, että no mitäs tältä nyt haluaa. Joillakin on ihan selvät suunnitelmat, että ei muuta kuin huipulle vaan ja sitten sen mukaan sitten käytetään viikossa yli 10 tuntia sitten pyritään käyttämään tähän Foreveriin. Et silloin se on jo ammattimaista toimintaa. Ja meillä on myöskin rahan lisäksi tietenkin näitä tosi mahtavia koulutuksia ja sitä itseä kehittämistä ja myöskin mahdollisuus päästä matkoille. Kerron niistä vähän myöhemmin tuolla ja erilaisiin bonuksiin. Ja kuinka pitkälle sinä haluat mennä? Haluatko jäädä tuohon tasaiselle tielle vai mennä tuonne huipulle asti, niin sinä itse päätät. Ja miten tätä sitten lähdetään nyt tekemään? Ollaan itse itsemme parhaita asiakkaita. Minä käytän useita tuotteita päivässä, joskus jopa 10 tuotteita. Jos lasketaan ihan jokainen voide ja vitamiini ja aloe vera ja kaikkea hiustenpesut sun muut, niin siellä tulee useampi tuote päivässä. Niin silloin myöskin mun on helppo suositella sitten muille. Ja multa välissä kysytäänkin, että mitä sä oikein käytät, kun jaksat tässä 4 lapsen kanssa ja muutenkin on aika aktiivinen ihminen, että mulle samaa, mitä sinäkin käytät. Että se itse itsensä näyteikkunalla oleminen on se tärkeä juttu. Silloin sitä tietää ja on uskottava. Että jos me ei tiedä meidän tuotteesta yhtään mitään, niin se ei hirveän uskottavalta vaikuta. Ja sitten se tulee ihan sillä suosittelulla tulee niitä tuloja. En ole vielä kokenut, että mä olisin myynyt kellekään mitään, mutta multa on ostettu ihan hirveästi tuotteita. Niin siinä on ihan selkeä ero. Sitten myöskin rakennan tiimiä, että mulla on molempia, mä pidän omia asiakkaita totta kai ja sitten rakennan sitä omaa tiimiä. Ja mitä sitten tehdään? Autetaan sitä, tai mä itse voin hankkia 3 mun tiimiin. 3 ihmistä, jokainen tuntee 3 ihmistä, jotka haluaa lisätuloja. Jotka pesee hiuksia, jotka pesee hampaita, jotka haluaa pitää omasta terveydestä huolta. Niin 3 semmoista ihmistä varmasti löytyy. Sitten kun mä löydän ne 3 ihmistä, jotka haluaa niitä lisätuloja, niin sitten mä opetan heille, että hekin löytää 3 ihmistä, jotka haluaa lisää rahaa, jotka pesee hiuksia, jotka pesee hampaita, jotka pitää terveydestä huolta ja haluaa näyttää hyvältä. Ei se ole sen kummempaa. Ja opetetaan tämä eteenpäin. Yksin tätä ei tarvitse tehdä, mutta siellä sitten monesti tämmöiset, jotka haluaa päästä eteenpäin, niin aika nopeasti oppii ne itse ja itsenäistyykin, että ei mun tarvi enää olla siellä joka asiassa mukana. Et sitten mä voin taas keskittyä uusiin ihmisiin tai muihin tiimiläisiin. Tämä on erittäin kätevää. Henkilökohtaisen ohjaajan saa tässä kaupan päälle, se ei maksa mitään. Se Forever hoitaa sen maksupuolen siinä. Ja siitähän se Forever maksaa sitä liikevaihdosta, että kun me ollaan autettu ihmisiä saavuttamaan tiettyjä juttuja, niin siitä se Forever sitten myöskin meidät palkitsee. Et ihan huikea juttu. Ja mulla itse asiassa oma ensimmäinen tiimiläinen lähti ihan tämmöisestä yleisestä tapahtumasta, ja hän halusi kotiinsa tuoteillan, ja sieltä hän sitten päätti lähteä mukaan. En ikinä ennen ollut häntä tavannut. Että näistä vaan voi törmätä ihmisiin ihan odottamattomissakin paikoissa, ja sieltä voi tulla ihan todella uusia tuttavia ja ystäviä sitten, kun tätäkin työtä tekee. Sitten jos mitä enemmän sä haluat tuloja, niin sitä enemmän vaan puhut niille ihmisille. Siinä on se kaikessa yksinkertaisuudessa. Ja sitten muitakin etuja on, että on nämä vuotuiset matkat. 2 pitkää ulkomaanmatkaa on mahdollisuus saada vuodessa. Mitä näitä nyt on ollut tässä meidän aikana, esimerkiksi Havaijille, Singaporeen, Cancuniin, Meksikoon, Etelä-Afrikkaan, Kreikkaan. Kreikassa oltiin syksyllä. Niin ne voi olla sellaisia paikkoja, mihin sä ehkä et olisi muuten päässyt ikinä. Niin Forever 5 tähän matkan maksaa aina 2 hengelle. Sä voit ottaa sinne kenet tahansa mukaan. Sitten on muitakin hauskoja tapahtumia ja koulutuksia. Ja täällä on aika ilosta porukkaa, että tämä yhteisöllisyys on myöskin hyvin tärkeä juttu tätä.
Ja se, että kuulutaan johonkin, että ollaan osa jotain tiimiä, niin se on ainakin mun juttu. Kivaa tehdä töitä itsekseen, jos haluaa, mutta sitten on kiva tehdä porukassa. Ja liikkua porukassa ja matkustella porukassa. Aivan huikea juttu. Ja eikö se ole aika kivempi, että haluatko maksaa itse sen oman ulkomaanmatkasi vuodessa vai olisiko se kivempi, että joku muu maksaa sen? Ja sitten parhaimmassa tapauksessa saat vielä rahaa sieltä tullessa kotiinkin, että jos olet tehnyt oikein hyvin töitä edellisvuotena, niin myös nämä vuotuinen palkitseminen on sitten siellä matkoilla sitten. Ja Foreverissa kyse on vastuusta pitkälti. Että se toiminnan ydin on toi meidän aloe vera. Ja Forever itse omistaa kaiken taimistatuotteeksi, eli sen koko prosessin. Ja on myöskin maailman suurin aloe vera viljelijä, valmistaja ja jakelija myöskin. Miettikää, että he myöskin jakelee omat tuotteensa. Ja koko tuotantoprosessia siis valvotaan aina siitä viljelystä sinne valmiiseen tuotteeseen asti, joka takaa sen tuotteiden laadukkuuden ja sitä voidaan oikeasti valvoa. Ja siellä on myöskin tämmöisiä sertifikaateja, että muutkin valvoo sitä kuin Forever itse. Että siellä on muun muassa tämä Aloe Science Councilin leima. Forever on sen ensimmäisenä maailmassa saanut. Se on ihan huikea juttu. Sitten siellä on Kosserin leimaa, Islamic Seal hyväksynnät on ja halal-sertifioinnit. Ja sitten siellä on näiden lisäksi vielä näitä ISO-sertifikaateja useampia. Jos haluatte näistä tarkempaa tietoa, niin kysykää siltä henkilöltä, joka teille tämän linkin on lähettänyt, tai sitten mulle voi laittaa myöskin viestiä, niin saa tarkempaa tietoa. Että kaikki on niin kuin kohillaan. Tämä on käsityötä. Tämän koko homman voisi jo koneistaa, mutta Forever haluaa, että siellä on oikeasti ihmisiä töissä. Käsin poimitaan nuo aloe verat ja käsin ne myöskin fileoidaan. Ihan huikea juttu. Ja vain se sisägeeli on se, mitä käytetään. Se on tuolla kulmassa toi keltainen pullo. Ja se on aika monen tuotteen pääraaka-aine meillä Foreverissa. Ja Forever on ainoana siis maailmassa saanut tuoreena sen aloe veran sinne pulloon. Puhutaan kylmästabilointimenetelmästä. Niin siellä on kaikki se aloe veran hyvä tallessa meillä joka päivä käytettävänä. Meillä on 3 kategoriaa meidän tuotteissa. Siellä on wellness, fitness ja beauty. Ja wellness, siihen kuuluu tietenkin nämä meidän ravintolisät. Eli ne edistää sitä hyvinvointia ja tasapainoa. Ja sitten siellä on myöskin hemmottelutuotteita. Fitness-valikoimaan kuuluu tuotteita, jotka tukevat harjoittelua ja sitä hyvässä kunnossa pysymistä. Ja sitten beauty-valikoimaan kuuluu nämä ihanat ihohoitotuotteet, hiustenhoitotuotteet, kaikkia niin ulkonäön hoitamiseen. Eli tässä on niin jokaiselle jotakin ja meillä todellakin riittää sitä asiakaskuntaa. Ja löytyy jopa lemmikeillekin tuotteita. Ja ihmiset satsaavat siihen omaan hyvinvointiin enemmän kuin koskaan. Se on niin kuin vaan fakta. Että meillä tosiaankin riittää markkinoita tällä alalla. Se on tulevaisuuden ala, tämä tämmöinen hyvinvointiala. Ja Foreverilla onkin hyvä valikoima tämmöisiä todella laadukkaita tuotteita ja niitä voidaan itse kokeilla ja suositella muille. Sitten on myöskin tämä Foreverin asiakastyytyväisyystakuu. Ja se on semmoinen, että asiakkaat voivat kokeilla Foreverin tuotteita itse ihan kotona. 90 päivää on se takuuaika. Ja jos se asiakas ei ole tyytyväinen, hän saa rahansa takaisin. Ja sitten Forever taas korvaa meille jälleenmyyjille ne tuotteet. Et meillä ei ole taaskaan siinäkään mitään riskiä suositella sille asiakkaalle jotain tuotetta. Ja eikä meidän tarvitse itse taata niitä tuotteita. Jos joku ei sovi jollekin, niin tämä on hyvä tapa vaihtaa tai sitten ihan palauttaa rahat hänelle. Että näin yrittäjän kannalta tämäkin on erittäin hyvä juttu. Meillä ei tarvitse olla mitään omia vastuuvakuutuksia näiden tuotteiden kanssa. Vastuu on myöskin iso juttu Foreverilla. Siellä on otettu huomioon tämä sosiaalinen vastuu ja työntekijöiden olot ja myöskin tämä ympäristövastuu ja myöskin tämä työympäristövastuu. Ja sitten tämmöinen avustus on iso juttu. Me voidaan jälleenmyyjinäkin Foreverin kautta lahjoittaa rahaa tuonne Forever Givingille. Tuolla alla toi nettiosoite. Sieltä löytyy hurjasti tietoa, jos teillä tämä aihe kiinnostaa, että mihin kaikkialle
Forever Givingin kautta on rahaa laitettu jakoon ja missä kaikesta ollaan oltu mukana. Mutta me voidaan itse lahjoittaa vain tietty summa meidän bonuksista ja sitten Forever laittaa niitä aina tarvittaessa sinne, minne tarvitaan. Muun muassa tuo kuningatar Silvian sairaala tuolla Ruotsissa niin on yksi iso kohde täällä Skandinaviassa, jossa myöskin hoidetaan ihan suomalaisia lapsia myöskin. Eli tuntuu, että tässäkin on niin, että mun ei tarvitse itse miettiä, että mihin laittaisin rahat hyvän tekeväisyyteen, vaan tätä kautta mä tiedän, että se menee hyvään tarkoitukseen. No, mitä sitten? Haluat lähteä mukaan, mitä tehdään? Ei muuta kuin käyttämään tuotteita ja oman sponsorin kanssa laitetaan suunnitelma, sinun tavoitteet, sinun unelmat ja sinun ajankäyttö. Sitten vaan aloitetaan työt. Nyt vaan visualisoimaan, että mitä siltä elämältä haluaisi ja voisiko tässä Foreverissa olla jotain sinulle, mikä veisi sun tavoitteita eteenpäin. Minä itse henkilökohtaisesti suosittelen todellakin kokeilemaan. Tätä ei voi oikeastaan tietää ennen kuin tätä vähän aikaa tekee, että mihin tämä voi viedä. Ja se voi olla oikeasti se elämän yksi tärkeimmistä päätöksistä myöskin tämä, että parempi katsoa kuin katua. Siinä on oikeastaan minun terveiset. No, tähän on oikeastaan hyvä lopettaa. Jos teille jäi jotain kysyttävää, niin kysykää siltä ihmiseltä, keltä tämän linkin saitte, tai sitten minulle voi laittaa viestiä Facebookin kautta tai Instagramin kautta, niin vastaan todella mielelläni, jos tuli jotain lisäkysymyksiä. Mutta toivottavasti nähdään pian näiden merkeissä, ja nyt ei muuta kuin moikka moi!